George Liedmanen. George. Iedereen wil zelf de actie maken. Daar is Liedmanen met de vrije kans. George Liedmanen. No oikeastaan mä oon syntynyt jalkapalloperheeseen, että isä on entinen jalkapalloilija, niin se on oikeastaan tullut ihan luonnollisesti siinä mukana. Ja sitten tietysti niin pienestä asti jo lähdin sitten seuraamaan isän mukana harjoituksia ja pelejä ja sitä kautta niin mä opin sitten tuntemaan muita samassa asemassa olevia, eli isän pelikavereita ja sitten heillä oli samanikäisiä poikia ja sitä kautta niin meillä on ollut vähän samanlaisia taustoja ja niin siitä varmasti se ensimmäinen kipinä on lähtenyt, että aina sitten potkittiin harjoituksissa ja piti päästä aina pelailemaan ja kaveripiirissä tietysti niin sitten asuma lähiössä ja sitten tietysti koulussa, että ihan normaaleja. No, ensimmäisen kerran me on kerrottu sellaista juttua, että Jarin äiti odotti Jaria ja oli reippaan juhlat, jolloin Liisan kanssa tanssittiin, mutta kyllä me ollaan Nappula-koulussa tavattu. Ja isä oli maajoukkuetason jalkapalloilija ja erinomainen liigamestaruussarjan pelaaja Suomessa. Äiti oli pikajuoksija ja pelasi myöskin jalkapalloa. Kaikki Liitmasten perhetutut, tai suurin osa oikeastaan niistä, on myöskin jalkapallon parista tulleita. Eli se oli aika luonnollista, että ensimmäiseksi Jari jalkapalloseuraa reippaaseen tuli. Ja sitten tietysti hän pelasi myöskin jääkiekkoa. Ja sinne toiseen suuntaan. Hyvä. Tosi hyvä. Mua harmitti koko ajan, että mä soitin aina valmentajan, näin noita valmentajia, reippaan valmentajia, ottakaa nopeasti pois tuolta puristasta pois, koska niin hyvää siellä ja niin hyvää kiekossa, ja kiekko oli parempi laji Suomessa. Joo, mähän pelasin jääkiekkoakin johonkin 14 ikävuoteen asti, mutta kyllä mä niinku koko ajan pidin jalkapalloa ykkösenä, että se oli semmoinen oikeastaan ihan luonnollinen valinta. George, niet buitenspel. Daar is Liedmanen met de vrije kans. En daar is dan ook 1-0. Jari Liedmanen. Zeer doeltreffend dit seizoen. Ook nu weer. Suht pienestä pikkupojasta asti niin mun haaveena oli päästä ulkomaille jalkapalloammattilaiseksi ja sitten tietysti niin siinä pienenä niin se on semmoista normaalia pelailemista ja harjoittelemista. Et siinä ei mitään sen ihmeempää ole, mutta sitten mä lopetin sen jääkiekon sinne 14-vuotiaana, että siis mä tein niinku päätöksen, nyt mä sitten jätän jääkiekon kokonaan, mä rupean uhraamaan jalkapallolla sitten enemmän aikaa ja sitten siitä lähtien se siirtyi semmoiseksi systemaattiseksi järjestelmälliseksi, että mä mietin mitä mä rupean tekemään, jos mä yksin harjoittelen ja mitä mä tarvin. No mä näkisin hyvin tärkeänä semmoisen nuoriso-juniorivalmentajan merkityksen. Eli tämmöinen juniorivalmentaja niin pystyy joko tappamaan tai lisäämään sitä innostusta. Ja silloin kun nuori poika, pieni poika tulee harjoituksesta kotia ja isä tai äiti kysyy, että miten meni, minkälaista oli. Jos se poika vastaa, kun se tulee kotiin, että isä, äiti, mulla oli kivaa, niin silloin juniorivalmennus on tuottanut tulosta. No Jarihan on aina pelannut ikäisiään vanhemmassa joukkueessa ja ollut selvästi semmoinen pelaaja, joka on erottunut muista samanikäisistä jo tämän pallon käsittelytaidon ja pelikäsityksen ja
takia ja myöskin sen suhtautumisen takia jalkapalloiluun. Eli se on aina ollut se Jarille iloinen asia, mutta myöskin semmoinen määrätietoinen asia. Eli halunnut koko ajan kehittää ja kehittää itseensä. No joo, mä oon ottanut aina semmosia pieniä väliaskeleita, että teen sen eteen töitä ja sitten sen on saavuttanut, niin sitten sen jälkeen menen seuraavaan. No mä nousin edustusjoukkueeseen 15-vuotiaana ja ensimmäisen 21-vuotiaiden maaottelun mä oon pelannut 17-vuotiaana. Ja sitten tietysti kun 21 on päässyt pelaamaan, niin sitten A-maajoukkueessa. Mä oon pelannut A-maajoukkueessakin jo ensimmäisen pelin 18-vuotiaana. Nämä mun tavoitteet on kaikki oikeastaan tullut aikaisemmin, mitä mä oletin, mutta että kun mä saavutin jonkun tavoitteen, niin mä sitten nostin sitä taas niin kuin ylemmäksi. Sitten viimeisenä oli tietysti tämä ammattilaisuus, että mä olin jo kaikki tavallaan Suomessa saavuttanut ne, mitä mä olin asettanut itselle tavoitteeksi, niin tämä oli ihan luonnollinen seuraamus.